Moikka! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Näin kesäkuumalla olisi tosi kiva käyttää jonkinasteisia viileämpiä vaatteita kuin pitkiä housuja, kuten esimerkiksi liehuhameita tai sortseja. Tähän kuitenkin liittyy näitä meidän käytännön ongelmia, ja mä oon nyt käyttänyt nämä ensimmäiset kesäkuukaudet testaten teille tuotteita, mitkä estää reisien hankausta. Tässä videossa mä kerron sulle mun mielipiteitä tietyistä reisien hankaamiseen tarkoitetuista tuotteista ja siitä, miten ne toimii, mikä on niiden saatavuus ja mitä mieltä mä henkkoht oon niistä. Ja koska tosiaan mä asun Suomessa ja mä tiedän, että kaikki suomalaiset ei välttämättä halua käyttää internettiä niiden tuotteiden tilaamiseen, niin mä halusin myös lisätä tähän arviointivideoon semmoisia tuotteita, mitä ei tarvitse käydä ostamassa internetistä, vaan mä myös kävin esimerkiksi apteekissa kysymässä, mitä he suosittelee. Tätä videota ei sponsoroi kukaan, joten kaikki mitä mä tässä videossa sanon on puhtaasti mun omaa mielipidettä ja oman käyttökokemuksen perusteella tehtyä ajatustyötä, joten voitte luottaa siihen, että muhun ei ole vaikuttanut mikään tämmönen kaupallinen taho. Tää ei ole pelkästään läskien ongelma, vaan sitä tapahtuu myös hoikamilla ihmisillä, joten tää video on teille kaikille ja ottakaa siitä kaikki ilo irti. Aloitetaan kaikkein helpoiten saatavilla olevasta, eli deodorantista. Perus antiperspirantilla sä pääset aivan perushyviin tuloksiin sen sun reisien hankauksen kanssa, joko ihan perus rollonilla tai sitten tämmöisellä suihkutettavalla antiperspirantilla. Mun mielestä henkkoht tää rollon on hiukan hankalampi, koska se kuivuu paljon hitaammin ja on pikkasen hankalampi ehkä levittää, varsinkin jos on oikeasti isokokoisempi. Ja koska tätä deodoranttia saattaa joutua päivän mittaan sitten lisäämään, niin se on paljon helpompaa, jos esimerkiksi jossain julkisessa vessassa laitat lisää, niin se on tää suihke eikä tää rolloni. Mä itse käytän semmoista, missä on tää anti-white mark protection, joten se ei lähmää sun mitään, koska se kuivuu tosi hyvin. Ja se on hajutonta, joten tuoksuallergikoillekaan ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Kaiken kaikkiaan mä sanoisin, että deodorantti kautta antiperspirantti toimii todella hyvin. Ihan perussetti, maksaa super vähän, saat muutamalla eurolla. Ihan peruslähikaupasta, joten saatavuuskin on ihan 6/5. Eli yhteisarvosanaksi mä annan deodorantille 4/5. Seuraavana meillä on tuote, mitä mä kävin kyselemässä apteekista. Mä olin eräässä Facebook-ryhmässä saanut tietää, että semmonen tuote kuin Linola on erittäin hyvä. Sitä suositeltiin ihan mielettömästi ja sitä suositteli myös apteekin tädit mulle, että se on tosi hyvää ja on todella tehokasta ja suojaa tosi pitkään. Ja siis mä oon kuullut tästä tuotteesta ainoastaan hyvää ja kaikki on ollut jotenkin tosi ylistäviä siitä, mutta henkkoht mä olin vähän pettynyt. Ensinnäkin tää pieni pullo, tämmönen tuubi, tässä on 50 milliä. Tää maksoi 15 euroa ja vaikka tätä saa apteekeista, niin tähän ei tule mitään posteja, niin se on mun mielestä näin pienestä tuubista aika paljon. Ottaen huomioon, että kun mä laitoin tätä tonne reisiin, niin sitä meni aika paljon. Ja se piti levittää käsin, mikä sitten taas ei ole kauhean mukavaa, jos sun täytyy lisätä sitä päivän mittaan. Jota mun siis täytyy lisätä. Ja loppujen lopuksi mulle jäi vähän semmonen ällöttävä fiilis, kun se ei millään, tää ei millään kuivunut. Ja musta tuntui, että mulla oli semmoista lähmää siellä reisien välissä koko päivän. Ei mulle kyllä tullut mitään rakkuloita, mutta se yleinen käyttökokemus oli vähän sellainen epämukava. Ja sit tosiaan, koska mä olin siitä aika suolaisen hinnan maksanut, niin mä olin jotenkin odottanut siltä tosi paljon enemmän. Varsinkin ottaen huomioon ne semmoset ylistävät arviot, että kaikki vanno oikein tämän tuotteen nimeen. Eli ehkä se riippuu sitten kovasti käyttökokemuksesta, ehkä se riippuu siitä, että mihin aikaan voisitte tätä käyttää. Kokeilkaa ihmeessä, jos teillä löytyy kiinnostusta, mutta mä itse henkilökohtaisesti jättäisin tämän tuotteen kyllä ostamatta. Saatavillahan se on tosi helposti, vaikka onkin aika kallis, eli sitä löytyy apteekeista. Ja se on silleen easy levittää, koska itse kätösilläsi sen sinne levität. Mut yleisesti ottaen jäi vähän semmonen limanen olo, eikä se kauheasti sitten loppujen lopuksi tuntunut mukavalta käyttää. Joten tälle Linolalle mä annan arvosanaksi 2/5. Seuraava tuote on kans tosi helposti saatavilla, mutta siinäkin täytyy pikkasen katsoa ehkä vähän, että mikä pelittää sulle itsellesi parhaiten. Eli se kaikista klassisin reisien hankauksen esto, eli pyöräilysortsit.
Pyöräilysortsejahan saa ihan joka paikasta. Perusvaateliikkeet kantaa niitä ympäri vuoden. Talvella saattaa olla vähän se hankalampi löytää, mutta niitäkin löytyy alusvaatesektiolta ja urheilukaupoista ihan varmasti myös silloin keskitalvellakin. Hintahaarukkaahan pyöräilysortseilla on ihan varmasti niin eurosta ylöspäin kaikkien maailman tappiin asti, joten sinänsä tämä tuote on tosi mahtava niin kaikenikäisille, kaikille rahapussin kokoisille, ja ne tulee kaikenlaisissa väreissä ja kuoseissa, ja niitä saa ihan semmosina nudevärisenäkin, jos ei halua niin näyttää, että sulla on asun alla siellä pyöräilysortsit. Mulla itselläni mä käytän koko 48,50, joten mulle ehkä peruskaupoista tämmöisten kunnon pyöräilysortsien etsiminen on vähän vaikeampaa. Mä käytän mieluummin semmosia fully fashion pyöräilysortseja, mikä tarkoittaa sitä, että ne ei ole niinku trikoo plus vyötäränauha, vaan että se vyötäränauha on siinä neulontavaiheessa, eli niiden pyöräilysortsien tekovaiheessa niinku neulottu suoraan siihen tuotteeseen, mikä vähentää sit sitä, että koska siellä on vähemmän saumoja, niin ne saumat ei voi ratketa. Koska useimmiten mun ongelma pyöräilysortsien kanssa on se, että ne alkaa hajota melkein ensimmäisestä käyttökerrasta lähtien. Eli jos mä pistän sen 10 € siihen pyöräilysortseihin, niin ne on aika lailla viikossa rikki. Eli mun pitäisi ostaa periaatteessa ne semmoiset kalliit ja hienot pyöräilysortsit, että niistä olisi mihinkään. Muuten niihin tulee reikiä sinne reisien väliin, ja sitten tää hankausongelma on periaatteessa taas läsnä. Lisäksi sanotaan näin, että niiden pyöräilysortsien koko täytyy olla aika justiisa, koska muuten mulle tulee sellaisia epämääräisiä makkaroita ja hikitahroja tonne niinku vyötärän seudulle. Ja se saattaa niin kuin silleen tuntua epämukavalta ja saada mun vaatteet pullottamaan silleen tosi epämääräisesti. Joten olkaa tarkkana, kun ostatte pyöräilysortseja, että mistä ostatte, minkälaisia ostatte, mistä matskusta ne on ja miten te haluatte, että teidän pyöräilysortsit istuu, mihin tarkoitukseen se tulee. Toinen ongelma pyöräilysortseissa mulla on se, että vaikka se onkin niin hirveän harvinaista, että Suomessa olisi lähemmäs 30 astetta lämmintä, niin ne on aika kuumat. Jos sulla on jo 2 kerrosta vaatetta päällä, esimerkiksi vaikka hame ja joku semmonen pidempi paita, tai ihan pelkästään se hame tai shortsitkin, niin se tuntuu pikkasen pahalta laittaa sinne vielä yksi semmonen hikoiluttava ja kuumottuva vaatekappale, joka kerää sitten sitä hikeä. Eli vaikka mä oon ihan todellakin, siis voin suositella pyöräilysortseja ehdottomasti tähän reiseen hankauksen estoon, niin mä muistan teitä, että ne on sitten aika kuumat. Ja siitä on mulle ainakin itse seuraa sitä, että sitten niitä hikileikkiä löytyy vähän sieltä sun täältä, joten olkaa varovaisia sen asian kanssa, että valitkaa sitten semmoset vaatteet, missä ne hikitahrat ei joko näy, tai sitten valitkaa semmonen tilaisuus, missä te ette esim. Koskaan istu alas. Yleisesti ottaen pyöräilysortsit kuitenkin toimii reisien hankauksen estäjänä oikein hyvin, ja ne on esimerkiksi mahtavia siihen tarkoitukseen, että jos sä käytät paljon sukkahousuja, varsinkin paljon ohuita sukkahousuja, niin jos sä laitat pyöräilysortsit niiden päälle, niin ne sukkahousut ei valu alas ja voit olla hyvillä mielin liikenteessä vaikka koko päivän. Yleisesti ottaen mä annan pyöräilysortseille 4/5. Seuraavaksi mennään tuotteisiin, mitä mä oon tilannut netistä. Mä oon jo tosi pitkään kuolannut tietynlaisia NS-sporttirasvoja, mitä myydään Amazonissa ja eBayssä, koska mun mielestä Suomen reisien hankaustuotteet ei ole kauhean laadukkaita ja niitä ei ole kauhean paljon. Ja mä haluan kokeilla erinäisiä hoitokeinoja tähän reisien hankaukseen tosi pitkään, koska se tuntuu olevan aika semmoinen universaali ongelma kaikille naisille. Siinä on vaan se yksi mutta, että kun sä tilaat tämmöisiä pikkupurnukoita niinkin läheltä kuin Iso-Britanniasta, niin niihin tulee aika kovat postit, ja sen takia mä en oo tähän asti tilannut mitään. Joten tää oli aivan tämmönen neitseellinen kokemus mulle näiden seuraavien tuotteiden osalta. Ensimmäinen tuote on tämmönen Lana Kane. Ja tää on nimenomaan pyöräilijöille tarkoitettu anti-friction formula, joka siis tarkoittaa epähankausyhdistettä ilmeisesti tarkoittaa. Ja tää on tämmönen aika pieni puteli. Tässä on 28 grammaa tätä itse tuotetta ja sitä tosiaan levitetään ihan omin kätösin. Mä maksoin tästä semmosen 9 €,
posteineen, eli tää oli jonkun semmosen 3 euroa, niinku tää tuubi, jos tää tulisi ihan perusapteekissa tuolla Iso-Britanniassa vastaan luultavasti. Ja mä käytin sitä sitten useamman tunnin ihan pelkän hameen kanssa, ja piti kyllä hyvin. Sitä täytyy pikkasen odottaa, että se kuivu. Sitä mä en yhtään tykkää näissä, että jos sä laitat niinku oikeesti ihan reilusti tonne niinku sisäreisiin tätä tuotetta, niin sä et halua periaatteessa niinku kävellä ympäriinsä, koska sittenhän se periaatteessa niinku hankautuu irti, ja sä haluat odottaa, että se on kokonaan kuiva ennen kuin sä voit mennä mihinkään. Niin se siinä oli myös niinku tässä tuotteessa ongelmana, ihan niinku tuossa Rollon Dödössä, että siinä kesti jumalattoman kauan, että se kuivu. Mut sitten kun se kuivu, niin se oli oikein miellyttävä, ja se kesti tosi pitkään, että sitä piti vasta niinku useamman tunnin jälkeen laittaa lisää. Et sinänsä tosi hyvä. Tosin, koska sitä pitää laittaa käsin, niin se on vähän hankalampi sitten lisätä, jos sä esimerkiksi tarvit kesken työpäivän laittaa sitä lisää, joten miettikääpä sitä sitten, kun ostatte näitä. Yhteenvetona Lana Kane on ihan peruspätevä tuote, parempi kuin perus Dödö, mutta se pitää laittaa käsin, ja sen saatavuus on ehkä asteen huonompi, varsinkin niille, jotka ei halua käyttää ihan niin hirveästi rahaa tähän, mutta kun se toimii, niin se toimii erittäin hyvin. Joten mä sanoisin kans tälle, että 4/5. Nyt me päästään mun ihan ehdottomasti suosikkiin, eli Body Glideen. Mä oon lukenut tästä ihan hirveän kauan pelkkää positiivista, ja mä ajattelin, että sen on pakko olla hirveätä kusetusta, mutta ei se ollut. Tää oli kans nyt niitä tuotteita, mitkä mä ajattelin, että mä haluan, mutta oli ihan jumalattoman kalliita. Eli mä tilasin nää Amazonista, ja koska mä mietin, että minkä ihmeen takia on tämmönen pinkki versio ja sitten tämmönen sininen versio, koska miehet ja naiset, niin mä tilasin ne molemmat. Molemmat maksoi semmosen vähän alle 20, eli ihan hirveästi. Ja suurin osa siitä rahasta meni shippingeihin, vaikka ne tuli tosta muistaakseni just Iso-Britanniasta eikä edes USAsta, joten oli vähän suolainen hinta kyllä maksaa näistä pienistä puteleista. Näissä on 22 grammaa tätä itse tuotetta, ja tää on tämmönen ihan peruspuikko, mikä vaan rollataan ulos, ja sitten sillä pystyy niin kun levittämään sen sotkematta omia käsiään, mikä mun mielestä on aivan mahtavaa, koska mä en todellakaan halua sitä semmoista limasta tunnetta niin kuin koko ruumiiseen, kun mä laitan näitä voiteita tonne sisäreisiin. Mua siis epäilytti ihan hirveästi, koska se maksoi niin paljon, mutta siis voin sanoa, että 6/5 ostaisin todellakin uudestaan. Mä laitoin sitä aamulla töihin lähtiessä, se kuivu seminopeasti, nopeammin kuin nuo perusvoiteet, mitä laitetaan käsiin, koska siitä puikosta lähtökohtaisesti paljon vähemmän sitä tuotetta, joten se kuivuu paljon reippaammin. Ja siis se on super easy laittaa päälle. Se kuivuu tosi nopeasti. Siinä ei ole minkään asteen hajustetta, ei kukkaistuoksua, ei mitään. Se on vaan super mukava päällä ja kesti niin kuin koko 7 tunnin työvuoron ihan täysin koskematta. Mä oikeastaan olin ottanut töihin varuiksi pyöräilysortsit mukaan, että jos se pettää, niin mä laitan ne päälle. Mutta se ei pettänyt, mä laitoin sitä kerran lisää ja taputtelin vähän silleen hikeä pois. Mut luultavasti ei olisi edes tarvinnut laittaa lisää, koska siis se toimii kuin unelma. Ja se oli vielä seuraavana päivänäkin mun reidet tuntui semmoselta niinku silkkiseltä, että vähän niinku niihin olisi taputeltu jotain puuteria. Ainoa miinus, mikä mulle tulee, on, että minkä ihmeen takia pitää olla pinkki ja sininen versio, kun on käytännössä täysin sama tuote. Kummassakaan ei ole mitään hajustetta, siinä ainoastaan lukee siinä pinkissä for her. Eli jos sua pelottaa, että sulle kasvaa penis tai että sun penis tippuu pois, riippuen siitä mitä rasvaa sä käytät, niin sit se voi vaikuttaa sun ostopäätökseesi, mutta muuten hyvät ihmiset, sillä ei ole mitään väliä, että ostakaa vaan kumman halvemmalla saatte ja kumman saatte iisimmin. Että sekin on nyt testattu. Yhteen vedettynä mun ehdoton ylivoimainen lemppari Body Glidin tämmönen perus original anti-shave balm, joka on aivan mielettömän hyvä, yksinkertainen, tulee mukaan matkalle, sitten on easy laittaa päälle lisää ja se ei tuoksu miltään, joten sä pystyt niinku itse kontrolloimaan sun kehosi tuoksua ja pysyt
mukavassa olotilassa koko päivän, oli sitten kuin kuuma tahansa. Ja mä haluan muistuttaa, että mikään tieto tässä videossa ei ole sponsoroitua, joten kukaan ei päässyt vaikuttamaan mun asiakaskokemukseen eikä käyttökokemukseen, ja mun mielipiteet on täysin mun omia. Jos teillä on joku aivan mahtava reisien hankausvinkki, niin jakakaa se kommenteissa alla niin, että me kaikki muutkin päästäis nauttimaan reisihankaus vapaasta kesästä. Kiitos ihan mielettömästi, että jaksoit katsoa tämän videon ja toivottavasti siitä oli sulle paljon hyötyä. Jos sua kiinnostaa minä ja mun videot, niin seuraa mua erinäisissä sosiaalisen median kanavissa ja muista painaa seuraa nappia tällekin kanavalle, niin näet mitä videoita multa on tullut ja mitä tulee tulevaisuudessa. Nähdään taas pian. Moi moi!